Tänään myöskin täällä Kankaanpään raveissa mukana ahkera ravikiertäjä, ohjastaja nimeltään Jarmo Saarela. Tervetuloa Kankaanpäähän, Niinisalo. Hei, saaks ottaa kun laukka oikein lujaa? Hei, saaks mä juottaa? Ei, kato kun noin. Mä en sit saa matkaa. Sitten kun ne juoksee. Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytään. Näin ollaan liikkeelle ja 2 Vilhola Vilma ottaa kärkipaikan. Alussa jäänyt 1 Turko Olli, laukka numerolle 5 Yppärän Vili, samoin numero 6 Apilan Ruskolaukka. Kakkosia nappaa numero 4 Nokelo, vetukaari kohti mennään. Yhden takamattoa lähtenyt liikkeelle 13 Vapun Veera. Laukka numerolle 8 Harjan Valo, vetukaarteessa mennään. Ja kärkipaikkaa siellä pitää 2 Vilholan Vilma. 4 Nokelo tulee tähän aikaan kakkosena. Sisällä on kolmantena sitten eteenpäin tulevassa 10 Lumoli. Hetki kuluttua ensimmäistä kertaa takasuoralle. 2. Toinen lähtö on siis Vatajankosken sähköön nimikko lähtö. Siellä tällä hetkellä heittää 3. reissu ja 3. Vapunveera. Siellä puolella on 3 Ruiske. Päivässä on myöskin sitten vielä mukana numero 9 Hurja Harja. Esimerkiksi Istantria myöskin takanapäin ja mentiin aikaan 48.5. Puolituskierrosta matkaa määränpäähän. Takajoukossa tällä hetkellä tulee laukkaa numerolle 16 Verme. Sen rinnalla on 15 Reissari. Tällä hetkellä joukosta on jääneenä numero 8 Harjan Valo. Sen sijaan kärkipaikalla tapahtuu laukka numero 2 Vilhola Vilma, kun hetken kuluttua tullaan ensimmäistä kertaa etusuoralle. Kyseessä on lähtö 2, Vatajankosken sähkö on nimikkolähtö. Ja tällä hetkellä kärkipaikoilla taistelevat johtoasemasta numero 10 Lumolin ja 13 Vapun Veera. 3 Ruiske tulee hyvin toista rataa eteenpäin, hetken kuluttua täyttyy kierros lähtöön 2. Vatajankosken sähkö lähtö on kyseessä, Lumolin johtaa, Vapun Veera kakkosena, 42,5 oli kierros. 12 Vauhti Vipinä on sisällä kolmantena, 3 Ruiske rinnallaan, perässä 14 Apriina, 11 Pavun Ralli, 9 Hurja Harja. Seuraavana kun etukaarteeseen 4 Nokeva, 2 Vilholan Vilma, perässä 15 Reissari, se puolella on 6 Apilan Ruska. Etukaarteessa ollaan, 14 Apriina pyrkii myöskin etukaarteeseen ja 16 Verme, mutta kärkeen vielä matkaa muutama metri. Etukaarteessa ollaan. Takajoukossa on myöskin sitten vielä 7 SN Mika Eela, mutta kärki on sen sijaan menossa viimeistä takasuoralle ja vauhti kiristyy. 10 Lumolin johtaa. Eri 3 Vapunveera tällä hetkellä kakkosena, kun 3. puolikas myöskin takanapäin. Mennään mukaviin lukemiin 34-0. Hetken kuluttua lähdetään viimeiselle puolikkaalle. Lumolin johtaa, Vapunveera on sen perässä tällä hetkellä, kun viimeinen puolikas lähtee käyntiin. Hyvässä vauhdissa myöskin numero 12, Vauhti Vipinä. Siinä on kärki kolmikkoa tällä hetkellä, mutta hyvin tulee nyt 9 Hurja Harja, Reijo Irri myöskin kärkkuvioihin mukaan. Laukka numerolle 3 Ruiske. Ruiske tällä hetkellä on laukassa ja sitten kärkijoukkoa pyrkii myöskin tavoittelemaan 14 Apriina, mutta kärkeen on vielä muutama metri matkaa. Lumoli johtaa. Ja tiukka hieno kamppailu tulee ja Vatajankosken sähkö on voitosta voittajalle Loimi. Lumolin johtaa. 12 Vauhti Vipinä on rinnalla. Ja 9 Hurja Harja tulee 3.4. jo eteenpäin. Siihen mahtuu vielä 13 Vapun Veera väliin. Hieno kamppailu. Lumolin on sisällä. Onko se lyöty? Siinä on Vauhti Vipinä, Vapun Veera ja Hurja Harja. 4 rinnan tullaan nyt 3 rinnan, kun on Vauhti Vipinä, Vapun Veera ja Hurja Harja. Nyt Vapun Veera ja Hurja Harja ja voittoon pinnistää 9 Hurja Harja. Vapun Veera ja Vauhti Vipinä seuraava.